Morjesta. Tällä kertaa biokaasuautoilija lähtee testailemaan ihan perinteistä Skoda Octavia, joka hän on ihan vuoden autokin. Ja toi viimeksi hän on tullut koeajettua Tesla Model 3 ja ID4. Nyt ollaan niin kuin noin 20 000 euroa alemmassa hintaluokassa autossa. Päästöjen suhteen sillä ei ole merkitystä. Octavia laittaa sen biokaasun polttoaineeksi, niin se on samanarvoinen kuin nämä Tesla ja ID-päästöjen suhteen. Elikkä nolla päästö. Mennään koeajolle. No niin, nyt tultiin Skodan kyytiin. Heti ensivaikutelmaa taas, kun näissä autoissa tullut ensivaikutelma, niin täytyy sanoa, että heti tuli, nyt tuli positiivinen yllätys, että tämän hintaluokan auto näyttää tällainen ensivaikutelmalla silmälle todella niin kuin hyvältä. Ei yhtäkkiä valittaa. Olen erillisistä autoista näitä muovijuttuja korostanut jonkin verran. Onhan tämä niin kuin ovenkahvoissa näissä vai tätä muovisuutta, mutta niin kuin muuten laatuvaikutelma on kyllä yllättävänkin positiivinen. Katsotaan, miten laitetaan sitä käyntiin tätä seuraavaksi. Joo, no niin. Tämähän on tekniikaltaan myös aika modernin oloinen. Tämä nyt ainakaan kun tuolla ID4 tuli ajettua ja katsottua sitä käyttöliittymää siinä, niin ei tämä ainakaan huonommalta vaikuta. Tosiaan kyseessä on reilu 30 000 euron auto, tämmöisen biokaasuversion alkaen hinta menee siinä 30 000 päälle. Eli ollaan niin kuin hintaluokaltaan tämmöisessä kohtuullisessa hintaluokassa. Edellistä Skodan mallia on vähän moitittu äänekkääksi. En ole edellistä Skodan mallia itse asiassa koskaan ajanut. Eli nyt puhtaasti vertaan tätä Audi A5:een. Tesla Model 3 ja Volkswagen ID4, että nämä on niinku tuoreessa muistissa ja näihin nyt verrataan Octaviaan. No niin, ja nyt tultiin tänne moottoritielle ja lähdetään vähän pistää vauhtia. Ensimmäinen huomio, jos Audiin vertaan, niin tuo moottoriääni kuuluu kyllä tänne eri tavalla. Audissa on kyllä niin hyvin piilossa, että sitä ei voi sanoa, että se koskaan häiritse. No nyt on semmoinen 120 vauhtia. Nopeusrajoitusmerkki tuli, että nyt ylittyy 1-2. Joo, tässä nyt ollaan moottoritien nopeudessa. Ei oo äänetön joo, mutta ei tää nyt kyllä mikään äänekäskään. Tää on nyt sit niinku taas tämmöstä mutustelua, mutta on tämä nyt hiljaisempi kuin ID4. Model 3. Hyvin lähellä tällainen tuntumaltaan. Audi on noilla sporttirenkailla ihan yhtä äänekäs kuin tämä. En nyt ainakaan laittaisi tätä hylkyyn sen takia, että tämä olisi äänekäs. Ajaa vasten tässä moottoritiellä. Tämähän on hyvä. Penkit on muuten aika tukevat. Ihan niin kuin voi sanoa, että taattua VW-konsernin penkkilaatua, kun on vähän otettu. Tässä ei ole varmaan vakiopenkit, vaan tässä on niin selkeästi nämä tuetummat penkit, niin on kyllä hyvät. Ei tarvitse parempia penkkiä olla. No niin, tultiin tähän Riihimäelle tuosta Hyvinkieltä. Ja kyllähän tämä Octavia oli yllättävän positiivinen kokemus tähän mennessä. Sehän on autona tilava. Ja ei nyt ollut mitenkään niin kuin äänekäs tosiaan, kuten pelkäsin. Moottori ääne kuuluu enemmän. Tosiaan tää menee kaasulla tosi vähällä, 3,4 kiloa. Kulutus on tässä. Hyvinkin pääsee siihen ja ajelee sen 500 kilsaa sillä. Ja päästötön peli biokaasulla ajettaessa. Ja jees, koeajo loppu suoralla ja pieniä yksityiskohtia tässä huomannut lisää. Tää on varmaan kun esittelyauto niin hyvin varusteltukin vielä. Kartta näkyy olevan aika hyvin varusteltu. Näytti myös kaasuasemat ja sähkölatausasemat kartalla, Skodan omalla kartalla. Tässä moottori tätä samaa pätkää ajoin ID4:lla ja samaa vauhtia. Se oli äänekkäämpi. Muistaako takapenkkillä ja viimeksi kun käytiin ajamassa, että on kulkaisin enemmän ääntä kuin tähän.
mitä kuuluu enemmän. En ole yksin tämän asian kanssa liikenteessä. Mutta tietysti tässä on vähän niin kuin perhe-etu tässä, että näistä todistajista. Ja tuohon kyllä kiinnittää hyvin huomioon tuohon ohituskatoon. Niin kuin tosi hyvä ja ominaista. Nätisilmaus on siihen, kun auto menee. Ja kato, lataus löytyy kännykälle täältä. Oikein mahtava ominaisuus. Tietysti se, siinäkin yksityiskohta. Että kun tämmöisen hyvän tekee, niin miksei sinne voi laittaa vähän enemmän tehoa. Että tässä kun ajelee vaikka Tampereelle Helsingistä, niin ei se puhelilla taudu varmaan kuin muutama 10% sillä matkalla. Niin kuin voisi olla semmoinen kuin, että edes tuplat enemmän. Tämä vaihevipu on ihan loistava. Mä tykkään tästä pienestä. Audihan on tän jo omallaan vienyt sillä eteenpäin, että se on tämmönen keinu kytkinmäinen homma, että siinä ei liikutella vaihteta mihinkään niin kuin perinteisissä DSG:ssä on ollut. Tää on oikea suunta. Ja biokaasulla mennään tosiaan päästöttömästi tällaisen oktaavion. Ei tarvitse päästöttömyyteen laittaa lisää. Ai niin, ja se jäi vielä mainittamatta, että se biokaasu tosiaan on siellä. Kaiken lisäksi se on vielä bensiiniä ihan reilusti halvempaa. Se on niin kuin ihan mielenkiintoinen kuvio, että ostat tämmöisen samanhintaisen oktaavien kaasuna kuin bensana ja sitten ajelet vierullisemmin, niin yhtälö on kyllä aika hyvä. Ei voi kuin ihmetellä, että miksi nämä muuta myydäänkään. No niin, meni kaasumarkkinoinnin puolelle. Kiitoksia, riittää. Moro.